No niin, tervetuloa seuraamaan Dead by Daylight-videota, ja tarkoitus olisi kuvata yksi video, kun pelaan tällä minun suosikkitappajallani pitkästä aikaa. Syy, minkä takia mä pelaan, johtuu siitä, että mun täytyy tehdä näitä challengeja. Harmi vaan, että tää on ehkä yksi pahimmista mapeista tälle kyseiselle tappajalle. Et täällä ei kauheasti moottori saa vedetä paikasta toiseen. Valitettavasti, mutta ei vittu mitä! No, katsotaan miten se käy. Ja tietysti vaikuttaa aina tää... No, mä en kyllä tonne asti lähde valitettavasti kävelemään nyt, sori. Se on niin varma juttu. Tuolla ylhäällä. Vai tuhottiinko se jo? Niin mä tökkäsin äsken. Et ihan ymmärrä. Ja tuhottiinko oikeesti mun heksi jo? Mä ens huomannut. Oikeesti, eikö se on tuolla vieläkin? Nämä on muuten aika meme perkit, mä haluaisin eri perkit, mutta mun täytyy kerätä valitettavasti pointsia, että mä saan sen. Tai ne. Mun pitäisi ostaa tappaja. Ihan läpäällä katon tänne. Okei. Okay. Tää kartta on mulle ihan... Sillain tuntematon vielä, varsinkin tappajalta. Tappajan roolissa ja muutenkin sillain. Mitä sä vittää, että... Mennään koukulle vaan. Mä oon tosiaankin rank 20, että sen takia tää on näin helpoin olosta. Mä en tosiaankaan muista miten tuonne ylös pääsee. No, tässä ne on porta. Joko se tuhotti? Se on tossa. Mä en näe sitä kato seinän läpi tosta, niin mua häiritti se vähän. Katsotaan ihan läpällä noin kaapit. Ei mikään kiire, kun niin kauan kuin... Niin kauan kuin heksi pystyssä. Koneen. No, pitää varmaan tätä ääntä aina. Mun tarvii varmaan niistä välittää. Mä haluan tosiaankin sen perkin, mikä sulkee noi valttitiet, kun siitä menee tällä tappajalla. Ja sit mä haluan sen, millä saa sit kun sä hukkaat selviytyä, niin ja sä menet generaattoriin potkaisin, niin se laskee sitä prosessia 25%. Mutta täällä on tosiaankin hemmetin vaikeuden niin moottorisahalla, sen takia mä en edes mene täällä paikassa toiseen sen kanssa. Joku korjastetaan yksin. Selvästikin. Jossain kuuluu linnun ääni.
Mä en löytäis oikees yhtään mitään täällä ilman noita. Tota apuvälinettä, mikä nyt ei varsinaisesti kaastia ole kyllä. You're so fucking dead to me. Ja sulla oli se... Mä luotan siihen, että siitä ei ketään tule. Nyt siitä saa tulla. Mä et edelleenkä muista, miten sen ylös pääsee. Voi jumala, nyt mä en oikeesti tiedä. Mä en... Mulla oli huono karttatuntemus ja... Varsinkin täällä. Tästä pääsee. Mennään tästä alas nyt sitten. Kamalaa, kun tuli tää huono matki. Tulee generaattori kaukonessa räjähtämään, käymään siellä. No en mä kyllä ala tosta vetää. Mä oisin kyllä ehtinyt, en mä viittinyt. Ottakaa huomioon, että mulla on kyllä perkit tai... Tai attonit kyllä, mutta ne on huonot attonit, ne ei kauhean hyvät. Ne on semmoset ruskeet. Mennään käymään ylhäällä uudestaan, koska se tyyppi tota... Ne tietää, se yks tietää missä se on. Tiesintä. Arvasintä! Arvasin, että se tekee tämän, mutta... Mennään nyt tänne. Ottaa siitä vähän sitten tota tollaista, noin. Ei, mä en ikinä usko, että tässä käy näin. No, sä saat maksaa, mitä sä teit. No sinkin usko, että näin käy, mutta en mä sit jaksa kukkoon nyt. Armoa ei tunneta. Ei vaan, mä haluan antaa ihan siis rehellisen pelin tällä kertaa. Mä yleensä päästän jotkut karkuun. Mutta nyt mä en aio tehdä sitä, koska mä pelaan sit sillä lailla, kun kuuluukin. Mun mielestä nää saa ihan tarpeeksi aikaa tota, tehdä hommia. Ja tota näin. Tosiaankin nuo perkit on huonot ja tää mappi on aivan persestä tällä tappajalle. Eli toisin sanoen tällä moottorisahalla, kun tän voimahan on just se, että sä pääset niinku paikasta toiseen nopeasti, mutta yritäpäs täällä vettää johonkin. Hyvä, jos pääset yhtään mihinkään. No ne, ei tarvi välittää tosta heksistä. Heksi on tärkeä, mutta sitä ei kannata vahtia liian paljon. Kattokaa nyt, et sä pääse minnekään. Ei. Perhana. Mä en osaa tänne ylös vieläkään. Oikeesti hei. En tuonne ylös pääsin jumalauta tosta. Ei se tullut siitä. Hyvä tuuri. Ei se tullut siitä.
sen kuulisi äänistä, jos siellä olisi joku. Noin pitää kaikki ääntä, noin selviyt, jotka niille ei sitä Iron Will-perkkiä. Se lähti muuten karkuun, mulla on sellainen tunne. Se tyyppi. Tuolla ei ole mitään. Jos mä saisin jotenkin sellainen kontrolloitua, että ne käynnistää ton kauimmaiset generaattorit. Ja sitten tota ne kaikki viimeinen generaattori, mikä käynnistää tuossa lähellä. Tai siis ne on kaikki lähellä toisiansa. Koska tota se helpottaisi mun. No. Kyllä täällä on koukkuja, näkää siitä huolehtiko. Riskillä mennään. Okei, se räjäytti ton generaattori. Hämätäkseen mua. Ei vaan ne on korjaa. Häh? Ihan kun mä olisin kuullut sen äänen, noitten tyyppiä, että mä kuulu. Miks ne oikeesti räjähtelivät noita generaattoreita, saatana sitä. On tosi niinku, täällä on niin saatana sitten näitä seiniä. Ei, et sä pysty kääntyyn tällä, se on tässä ongelma. Siis niin paskasti kääntyy, et huu. Ei niinku se meni tosta, kun mä en tunne tätä karttaa sit vittu ollenkaan. Ja siis tunnen mä tämän, kyllä mä oon pelannut selviytyjänä täällä, mutta mä vihaan tää mappia. Plus tää ei oikeesti sovi niinku yhtään tähän. Kaikkihan se tietää, että tää on ihan yks paskimmista mapeista tällä. Siis kun et sä voi liikkua. Rajoittaa niin paljon voimankäyttöä, että sä pääset nopeasti paikasta toiseen. Ihan vitusti kaikkia esteitä. Yritä ilmainen se on kunnollisia niin kuin, voimakkaita rareja ultraperkkejä. Eikä anteeksi addoneita käyttää, että moottori saa täällä kääntymisessä sun muussa. Niin ei sit oikein tuu mitään. No tuli ainakin pitkä video tän takia. No vähän. Jos mä saisin tän ja ton generaattori. Eikö oikeastaan ton. Ja tälleen niinku näin. Ne niinku kontrollin. Toi ja toi vaikka. Okei, ne ilmeisesti keskittyy selviytymiseen. No onni tässä on tosiaankin se, että mulla on toi perkki, mikä näyttää, jos kaksi on generaattorin kimpussa. Koska se helpottaa hommaa huomattavasti. Mä en jaksa välittää tosta kaukana olevasta generaattorista liian paljon. Mä en anna sille painoarvoa tarpeeksi. Tai liian paljon. Jep. Fuck you and your. Mikäs toi nyt onka? Mennäänpä se taas. Pitää oikeesti huolta vaan näistä. Se on osa strategiaa ja se on hyvä. Sekin on niinku taito sinänsä, että sä. Tai siis, niin, taitoa. Kuuluu taitoa, että sä tiedät sen, tai tietoa, että sä niinku, osaat pelata oikein ylipäätänsä. Tuolla generaattori vieläkö ketään? Se on käsittämätöntä, koska että ne on hitaita. No okei, siis ne on rank 20, mutta ei nyt kaikki voi olla niin huonoja. Mä en jaksa välittää niin paljon noista selviytyistä tällä hetkellä. Ne tuntuu olevan vähän liian helppoja. Okei, täällä on joku. Se voi nyt pannoa, että tossa on joku. Kyllä vain. Sinne meni. Mä en taas vähän paniikkia sille ensiksi. Oho, vittu! Oho, saatana, mä oon huono. Vittu, mä oon oikeesti huono. Oho,
Kattokaa, ei tosta, paska, tosta paskasta mahdu edes. Yritä vittu, ko, ei, ei oo perkkeen. Ei katso niitä, niin ei. Se kusahti vähän. Mitä helvettiä, vahingossa törmäsin siihen. No, otetaan sut sitten, kun mä nähän sut. Joo, siihen vaan, siihen, siihen, siihen. Kyllä, kyllä. Otan ton likaan. Mihin helvettiin se meni? Saatana, se meni tänne. Mitä? Siis mitä helvettiä? Mä koksikin sitten kävelemään. Mä jaksan nyt. Katotaan nyt kaikki sitten, kun mä aloitin kerran. Joo, tuntuu viivettä hiiressä. Oikeastaan. Perkele, kun mä en osaa tonne ylös, tonne. Nyt mä alan pikkuhiljaa muistamaan. En mä usko, että siellä mitään on, mutta. Kai ne varmaan räjähtelee, kun meikällä on se, mulla on se perkki, niin. No, vedetään tää tästä sitten. Rikele. Is kaatanut sitä, mitä helvettiä. Vittu, mä törmäsin taas johonkin saatanan seinään. Onks sä ihan tosissas? Mitä ne oikeesti tekee? Mä en ymmärrä tätä. Yrittäisivät edes. Ei vaan, kyllä ne varmaan yrittää, mutta ei onnistu. Leikitään sit vähän, kun kerran hekin haluavat leikkiä. No vieläkin näin saatana huonossa tilanteessa. Ihan oikeesti! No ei se mua haittaa. Siellä on tyyppi koukussa, niin mitäs mä paineita turhaan otan tässä. Se kattoo vaan, että. Tiesin nurkalla ketään. Joo, en mäkö menis. Mä en kauheasti sillä lailla mieti, että kenet mä otan. Yleensä mä heitän koukkuun jonkun vaan sitten. Mä veikkaan, että täällä on joku Survive with Friends-porukka. Mulla on vähän sellainen tunne. Mä en oo ihan varma, mutta mä voisin veikata. Kun mä olisin nähnyt tuolla jotain, mä kuvittelen varmaan vaan taas. Täällä on generaattori. Mä luulen, että ne ei ole löytänyt tätä. Mulla on vähän sellainen tunne. Niillä ei mitään hajoa, missä toi on. Päästi itsestään irti! Ei siellä oikeestaan päästi itsestään irti! Siis tää lopetti ton moottorisahaamisen. Mitä vittua? Come on, peli! Siis mä en edes päästänyt irti oikeesti. Tää niinku veti ohi. GG Dedicated Servers. GG. Vittu, nää Dedicated Serverit on kyllä yksi saatana iso paska tässä pelissä. Nykyisin. Vaikka ei ole tässä pelissä varsinaista, mutta. Siis tässä oli äsken. Haloo, hei oikeesti. Yllättävän pitkä peli muuten voin sanoa.
Moi. Se on ukkeli alhaalla. Mä alan muuten slukkaamaan ihan muuten vaan. Voin kertoa sen, mä alan slukkaan, että mä sanon kaikki hengiltä. Ainakaan mä en käympi miettikääpä sitä. Missä muuten se on se? Se koukku on tuolla. Vittu, mennään sitten tonne. Mä katsoin, että se oli alhaalla se koukku. Ja minä muistutan tässä vielä, tää on rank 20 matseja, low rank matseja, näin oikeesti on näin helppoja todellakaan. Sitten kun mennään oikeesti parempia pelaajia vastaan, se disconnectas sit siinä. Minä kävin hyvää tuuri, mä nimittäin en osa muuten disconnectaa sen takia vaan, ettei challenge saa tehtyä, mä veikkaisin. Mä en tiedä kyllä vaikuttaako se mitenkä mihinkä, mutta... Tälleen. Tekee tälläin niinku nyt mä oon tehnyt, niin se on osa strategiaa ja jos se toimii, niin mikä siinä. Tää on riski. Minä käymään täällä. Okei, se ei oo tuo. Mulla ei mikään hätä tällä hetkellä. Kun tossa on tää saatanan luukkukin. Joku sitä minun generaattoria on kuitenkin käpälöinyt, se on aivan varma juttu. Toi kaukana oleva generaattori saa olla. Miten on? Mun täytyy mennä tarkastaa. No oikeastaan... Okei, tuolla ei oo ketään. Mennään tonne sitten. Tuollakaan ei mitään. No toi sitten. Mä menen tonne. Kyllä se ei oo tässä vieressä. Siis ei oo korjannut tätä edes. Se voi päästä karkuun, mua ei haittaa ollenkaan. Ei mulla perkkejä tähän endgameen. Oikeastaan. Voisin käyttää ajan sillä lailla hyödyksi, että mä etin sitä luukkua nyt sitten täältä, jos mä löydän se jostain. Niin kun yleensä tapana kaikilla tappajilla on tehdä. Mutta ei varmaan tuolla ylhäällä, ei se voi olla tuolla. Tämmöstä mun pistäisi tankin kamala etsiä, kun en yhtään niinku osaa arvata, että missä se olisi. Tää on oikeesti kyllä ärsyttävän pitkä matsi ollut, täytyy sanoa. Vähän liiankin pitkä, voisin sanoa. Siis se on auki. Siis se... Eikö se oli viimi... Mitä? Siis mitä? Siis mä tapoin ne kaikki jo. Mitä helvettiä? Mä tiedän se yksi disconnector sun... Mä en ymmärrä. Siis mä en oikeesti ymmärrä. Siis mä en oikeesti tajua, hei. En mä oo huomannut, että mä oon tota... Haloo? Miksi mä saan avaa tätä? Niin tottakai se ei auki, kun generaattorit on tota... Mitä helvettiä? Kyllä tappajan pitäisi saada pystyä avaamaan nää. Mä en oikeesti hei tajua, että miten helvetissä... Mä oon kyllä ihan tyhmä. Mä en huomannut, että mä tapoin yhden. En ollenkaan huomannut.
Mä muista missä mä kaadoin sen. Miten tossa on tommonen? Maassa. Vai siis lähtikö, siis hetkonen, lähtikö joku kesken pelin pois? Vai oliko se mikä oli koukus? Mä en oikeesti muista sitä. Okei, joo. Antaa olla, en mä tiedä oikein. Mä en tiedä mitä tapahtui, kun mä en sillä lailla niinku keskittynyt siihen noihin tyyppeihin tuolla, kun niinku mä sanoin, että mä tuossa yhdessä vain, että mä heitän nyt koukkuun vai mä kaadon, niin mä jaksan välittää siitä, että ollenkaan, että niinku mistä muista. Mä keskityn itse peliin, mä keskityn noihin, että annanko mä nyt, heitinkö mä jonkun tyypin liian aikaisin koukkuun vai en. Se kuolee nyt, ei sille voi mitään. Mä olisin voinut käyttää ajan vaikka siihen, että mä olisin moottorisalvereille paikasta toiseen, mutta mä oikein tiedä. Mä sain tehtyä. Mun challengeni oli vahingoittaa samaa generaattoria 2 kertaa. Niin kuin tuossa näkyy. Ja mä sain ihan hyvät pisteet. Ei kiinnosta katsoa noita. Toi olisi tarvinnut vähän enemmän. Mut se oli ihan ok. Ihan ok pisteet. 29 000 tuli. Mutta on tietysti low rankki. Ja niinku kattoo pisteitä, niin kyllä me ihan hyvä peli saatiin aikaiseksi. Mun mielestä se on ihan siis hienoa, että jos saan niinku hyvän pelin mieluummin semmoset, että se on huono ja liian lyhyt. Mä en tiedä kuinka hyvä sitten tää on, että kuinka hyvä, että nää statsit oikeesti ja tälleen. Viimeinen selviytyjä lähti chatista pois, koska tuli offline. Mä luulisin, että se johtuu siitä. Tai se palvelimelta lähti irti. Joo, ihan ok oli. Ja sanotaan näin, että meni paremmin mitä ajattelin, koska toi on ihan paskakartta siis tälle tappajalle. Ja niin. Yllättävän pitkä siitä tuli, että mä olisin halunnut ehkä vähän hitusen lyhyemmän matsin, koska se tuntui vähän liian hitaalta ja kun en mä tiennyt missä ne oli. Et sen perkin, ne perkit mä näytän nyt, mitkä mä haluan tällä, ainakin tällä alustavasti. Tästä yritän päästä eroon. En tätä tarvi kahden monen saman pissa. Tossa mä olisin kyllä, toi äskenen mappi, siinä mä kyllä tarvisin tätä, kun mä en jaksa mennä paikasta toiseen kävelle. Kun siellä ei moottorisalli yksinkertaisesti tilaa liikkua. Siellä on tilaa kyllä kaataa tappajia hitusen, mutta se on tosi hankalaa. Esimerkiksi jollekin aloittelijalle, niin toi karttahan on ihan helvetti. Hilpillin kanssa varmasti, ei niinku mitään sitten. Ja tääkin on aika turha. Mä hankin tän itselleni vähän aikaa sitten sillä, että mä unlokkasin tän. Tää ei nyt ei loppujen lopuksi kauhean hyödyllinen sitten tälle. Ehkä se johtuu siitä, että tää pitää moottorisahalla vähän liian kovaa ääntä. Niin sä et niinku keskity siihen muihin ympäristön ääniin. Eli siis toi pistää selviytyjät huutamaan pitämässä se ääne ja sitten siitä tulee sen kuva mulle näkyviin 4 sekunniksi. Ja jos ne on mun terroradiuksessa, meinaa siinä alueella, terroradiusalueella. Ja tällähän on aika iso terroradius, täällä on yksi suurimmista terroradiuksista, muistaakseni, 32 metriä, se on suuri, yksi suurimmista tässä pelissä. Mä en tiedä, onko millään suurempaa. Mutta mun täytyy challenge mennä nyt ottamaan uusi. Mä en tiedä varmaan viimeisenä tän trapperin, mutta mä otan tämän seuraavaksi. Tästä täytyy käyttää brutal strengthia. Mitä se piti tehdä? Tuttu perkki. Vahingot generaattoria tai tuhoa palletti. 5 kertaa. Samassa trialissa. Täytyy käyttää brutal strengthia. Nyt tää on se tää ei oo niin hankala loppupeleissä, paitsi selviytyä disconnectaa. Mä en tiedä saanko mä siitä. Tää on itseasiassa, ei tämä, vaan tämä. Ei. Niin tää on vähän semmonen, että kill all the survivors in trial one times by enemies. Niin tää on vähän semmonen kyseenalainen, että jos selviytyjä disconnectaa huukkaamisen jälkeen, niin luokitellaanko se kuolemaksi? Mä luulisin, että kyllä. Mä en oo ihan varma, se riippuu vähän siitä, että kuinka aikaisin se disconnectaa. Mä luulen, että sen pitää disconnectaa siinä vaiheessa, kun se että se hyväksyisi meinaa sen. Siinä vaiheessa täytyy disconnectaa ennen kuin se joutuu tuonne valikkoon sinne, missä näkee kaikki statsit ja tämmöiset. Tai sitten siinä on se, että toi, niin, no,
Kunnes mä saan sacrificet, mä luulen, että sit kun mun näkyy sacrificet, niin sitten se hyväksyy. Että tää on vähän paha, jos tosiaankin, jos selviytyy disconnectaa tahallaan, se on tosi helppo niin kun menettää tää sitten, se mahdollisuus saada tämä. Siksi mä luokittelin sitä ainakin toistaiseksi ehkä pahimmaksi tai vaikeammaksi, mutta tää on ehkä mulle, ei tää ole pahaa varmaan, mutta tää on kamala ärsyttää, koska mä en tykkää käyttää trapperia. Mä tiedän millainen se on ja mä vihaan sitä vastustajana silloin, kun mä selviytyn ja muutenkin. Mut joo, tää on siis tää The Archives-päivitys, tuli samaan aikaan kuin toi Halloween-päivitys ja tää on tämmönen, jos joku esimerkiksi on pelannut peliä nimeltään Fortnite, niin se on vähän saman tyylinen tämmönen. Saat palkintoja ja sitten kun ostat premiumin, tosta noin, noin osta, niin sitten sä saat enemmän tietenkin rewardeja. Mua kiinnostaa tässä nämä siis, mua ei oikeastaan kiinnosta mikään muu juurikaan. Tää on hakille ja mä en pelaa hakille ja mulla ei ole hakkia. Nää, niin mä saisin nostettua yhden semmosen hienon skinin, mitä mä oon aina halunnut. Mä tarvin niitä 30. Mut mä näytän ne perkit nyt tässä, ja sit mä näytän sen skinin kans. Otinko mä uuden? Otin mä varmaan uuden. Otin mä uuden. Uuden toi... Skinni piti näyttää. Mä saan ostettua tämän sitten, mä tykkään tästä. No okei, toi on vähän törkeä näköinen, toi musta, toi hiukset ja noin kaikki, mutta muuten mä tykkään tästä, sen takia mä haluaisin halunnut tätä jo tosi kauan aikaa ja tosi pitkän ajan jo, tuota noin. Mitäs sitten oli? Mun piti näyttää ne perkit, mitkä mä haluan. Mä saan ne joku päivä, en tiedä kyllä koska. Ne on itse asiassa tämän perkit. Ja se on tämä, eli tää nostaa sun vault speedia, että sä pääset niistä kaikista volteista nopeampaa ja sitten tää blokkaa sen tietyksi sekuntimääräksi. Mä en sano tota aikaa sen takia, koska se riippuu ihan perkin levelistä tai rankista. Ja yksi valtti voi olla kerralla vaan blokattuna. Eli se on aika hyödyllinen tällä, varsinkin koska voltit on osittain pahoja ehkä tälle tappajalle. Ja varsinkin kun täällä on se mahdollisuus kaataa toi selviytyä yhdellä. Huitasulla moottorisaan kanssa, niin sen takia tää on hyvä siihen. Mä ainakin haluaisin käyttää, että kokeilla siis. Sitten on tämä, just mistä mä puhuin, tää mikä laskee generaattorin prosessia, tai sitä mittaria 25%, ja sitten tietenkin laittaa siihen vielä sen jälkeen sen normaalin regressionin vähennyksen. Ja se tää toimii silloin, kun sä oot laittanut selviytyjän koukkuun, ja sitten se on tää niin, no tässä nyt on 40 sekunnin ajan aktiivinen, mutta se mun mielestä saattaa pidentyä toi aika, sitten kun tää nousee tää tieri, tän perkin tieri. Mun mielestä se ei nosta regressileveliä ollenkaan, kai. No en mä muista kumpi se oli varmaan toi aika mikä nousi, anyways. Sitten yksi vaihtoehto olisi tietysti ollut myös toi, mulla nyt ei valitettavasti oo, miksi mä menin tänne. Mulla nyt ei sitä tappajaa taida olla kylläkään. Se oli tämä... Olisiko se Spiritillä ollut? Tää on yksi toinen vaihtoehto sitten. Tää on tää, että rikkoo palletin sitten. No joo. No semmonen, että sitten kun sä oot rikkonut tässä esimerkkinä nyt 4 pallettia ja seuraavan kerran kun mut tunnetaan palletilla, niin se rikkoo sen, tai perkki rikkoo sen, tai entity rikkoo sen palletin automaattisesti ja sen jälkeen. Sä saat kyllä siitä sen stunnin, mut mä en koe tätä sen takia hyväksi mulle tällä hetkellä, koska mulla pitäisi olla sitten se perkki kanssa, mikä vähentää sitä stun-aikaa, ja mä en halua käyttää sitä. Mä haluan käyttää noita perkkejä, noita 3, mitkä on aika fataaleja noille generaattoreille, ja sitten sen lisäksi mä haluaisin käyttää just sitä, mikä blokkaa tietä. Mut hei, tässä tuli selitettyä vähän ja mä halusin selittää tollain tosta tarkemmin. Kiitos kun katsoit tämän videon, nähdään jollain muulla videolla. Toivottavasti oli viihdyttävä. Mun mielestä oli suht, mutta harvi vaan, että mä en päässyt vetämään kunnolla moottorisahalla paikasta toiseen tässä videolla. Se on nyt. Morjesta!